Niin. Et ollut läävässäs. Missä päin huitelet? Sopiko, että soittelette vartin päästä? Tää! Et sä tullut äänestä? Mikä helvetin tyyppi se pirupalojatka oikein on? Valitettavasti olen... Kuuntele! Mennään tänä iltana sinne porukalla ja pistetään sinne Blue-kurkkuun. Asia selvä. Kiitos ja tervetuloa. Nähdään. Jollain oli paineita. Melkoinen pajatus kuului läpi. Joo.